Tervetuloa kaikki, kanavalle. Puolustushallinto on pyrkinyt systemaattisesti vaikuttamaan kansalaisten ja politiikkojen mielikuviin. <coughs> Asiantuntija viranomainen ei saisi olla loppari. Puolustushallinto salaa tiedustelulakeja, havittaja hankintoja koskevat viestintäsuunnitelmat. Ohjat ovat ministeriön mukaan sisäisen työskentelyn salaisia asiakirjoja ja liittyvät keskeneräisiin asioihin. Mutta kannattaa nyt muistaa, että Yle on kansa aika puolueellinen. Tiedätte kyllä mihin. Mitä tarkoitan? Mutta silti, näistä pitää, tietenkin näistä pitää puhua. Ei, voi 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 voi. Yksi puolustusvoimien ulkoisen viestinnän tavoitteista alkuvuonna 2015 oli, etteivät kansalaiskyseenalaista kansalaiset vaikeassa taloustilanteessa puolustuksen tehtäviä lisää, lisäsatsauksia. Lisä Tieto selviää loppuvuoteen 2014 päivätystä STT pääsikunnalta saamasta viestintäohjeesta. Viestintäsuunnitelmat viisi tavoiteltua mielikuvaa on lueteltu tämän jutun lopussa. Lisäsatsauksia on tulossa muun muassa siksi, että ilmavoimien hometit poistuvat käytöstä 2030 mennessä ja niille haetaan korvaajaa. Päätös 7,10 miljardin hankinnasta on määrä tehdä vuonna 2021. STT pyysi pääsikunnalta myös aihekohtaisia suunnitelmia niin sanottuja vara, varautumiskortteja, jotka koskevat esimerkiksi suunnitteilla olevia tiedostelulakeja tai hankintoja. Pääsikunta salasi aihekohtaiset viesitysuunnitelmat. Perusteena on, että y Kyse on sisäistä, sisäistä työskentelyä varten tehdystä aineistosta, jonka julkistaminen vahingoittaisi pääsikunnan mukaan vakavasti maapuolustuksen etua ja vaarantaisi valtakunnan turvallisuutta. Pääsikunta ei edes kerro, minkä nimisiä ohjeita heillä on olemassa. Mm, en mä tiedä, mä oon vähän samaa mieltä tuonkaan. En mäkään kyllä kertoisi kaikille, mitä salaisia operaatiot mulla tulossa. tulossa. Etenkin Suomen armeija. ei nyt, että kaikki pitäisi olla salaisia, mutta kyllähän totta kai nyt se kaikki uudet hankinnat, kaikki uudet suunnitelmat, mitä ne on ruvennut tekemään Suomen sota, sota mm, noihin puolustusvoimien eteen. Armeijan käynyt. Puolustusvoimat tarkoitus tarjota faktat. Tavoite oli... Tavoite olla kyseenalaistamatta lisäsatsauksia ja tarkoittanut puolustusvoimin mukaan, etteikö asiasta olisi voitu puhua. Puolustusvoimien viestintäosaston apulaispäällikkö ja Arto Hirvelä kertoi, että kansalaisille halutaan, haluttiin tarjota riittävät faktat lisäkohdennusten perusteeksi. Se on aikansa tuote. En pysty enää arvioimaan sitä. Lähtökohtaan minun aikani se, aikana se että avoimuus ja riittävä avoin viestintä on se, mitä, millä ollaan osa yhteiskuntaa Hirvelä sanoo. No siinäkin mä samaa mieltä. Tämän vuoden pääviestinnäksi on määritelty, että sotilaallisen suorituskyvyn ylläpito edellyttää riittäviä resursseja. Totta. Aihekohtaiset suunnitelmat ohjaavat näkökulmia. Hirvelä kertoo, ettei puolustusvoimat anna varautumiskortteja, eli aihekohtaisia viestintäsuunnitelmia, koska ne on tarkoitettu ohjeeksi tilanteisiin, joissa joku kysyy puolustusvoimilta tiettyyn aihepiiriin liittyviä kysymyksiä. Ne eivät hänen mukaansa ole virallisia asiakirjoja, vaan työskentelyasiakirjoja. Niihin kootaan faktoja ja niihin tulee myös tietoa, että mistä näkökulmasta asiasta kannattaa puhua. Faktoja ja näkökulmat tulevat meidän viestin, viesteissämme esiin. Myös puolustusministeriö salasi muun muassa strategisen hankkeiden viestisuunnitelmansa. Ministeriön mukaan asia, joka asiakirja koskee, on edelleen keskeneräinen ja asiakirjan sisältämien tietojen julkituleminen, voisi ministeriön mukaan vahingoittaa hankkeiden valmistelua. Tuonpa takia juurikaan pitää olla varovainen, mitä kertoa ja mitä ei kerro. Asiantuntija. Viestinnän oltava julkisuus, julkisuuslain mukaista. Helsingin yliopiston hallintoikeuden professori Olli Mäenpää ihmettelee ministeriö ja pääsikunnan salamisperusteita. Ensimmäinen reaktio on kyllä se, että jos viestintä suunnitellaan sillä tavalla, että se vahingoittaa valtakunnan turvallisuutta, niin minkälaista viestintää se oikein onkaan? Oltaisi aika tyhmästi, ja tyhmästi laittu kysymys, koska miten niin, millä tavalla se ei vaikuttaisi, jos kaikki ne, mitä ne yrittää nyt suunnitellaan tehdä, tehdä, tulee julki kansalaisille. Se vahingoittaa mun mielestä enemmän sitä, mitä ne nyt yrittää salata sieltä, en mä tiedä. Kertokaa omat mielipiteet kommenteissa. Mun mielestä on aika jännästi muotoiltu nämä jotkut kysymykset tässä Viestin tähän on pyrkimystä julkisuuden lisäämiseen. Tavallisen, tavallisen viestintäsuunnitelman ei tulisi olla salassa pidettävä, kun se ei koske poikkeusoloja. Hänen mukaansa myöskään keskeneräiseen asiaan liittyvän jo valmistuneen viestintäsuunnitelman ei tulisi olla salainen julkisuuslain mukaan. Viranomainen ei ole loppari. No tota, tota, tota voi sanoa Ylelle samantia Yle suvakki ääliä. voi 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 voi. Mä epäin mukaan valtionhallinnon yleinen viestintä on perustuslähtökohdeltaan sellaista, jolla pyritään toteuttamaan julkisuusperiaatetta. Yle on niin, kuin, niin täys kuin voi olla. Sen on ihan turha rupea inistä yhtään mitään täällä. Sen pitäisi pystyä tuottamaan tietoa siitä, miten hallinto toimii ja miten se aikoo toimia tulevaisuudessa. Viestinnässä on syytä kertoa myös, että miten viestintää pyritään käyttämään, mikä sen tarkoitus on. Hänen mukaansa viranomaisen viestinnät pitäisi olla neutraalia tuottaa informaatio, informaatiota ihmisten käytettäväksi, eikä ohjella mielipidettä tiettyyn suuntaan. No eikö toi, toi on sataprosenttisesti ylelle, koska ne tekee just mitä nämä sanoo. Informaatiota ihmisten käytettäväksi eikä ohjella mielipidettä tiettyyn suuntaan. Yle propaganda. No, Yle on niin propagandakanava kuin vaan voi olla. Legitiimi viestinnän tavoite voi olla esimerkiksi se, että kansalaisille ei anneta riittävästi tietoa siitä, mihin heidän rahojaan käytetään puolustusvoimissa. Jos viestinnän tarkoitus on olennaisesti vain poistaa kriittistä näkemystä ja arvostelun aihetta, niin silloin se on valkopesun tyyppistä, loppaukseen rinnastettavaa mainostyyppistä viestintää, joka ei julkishallinno, julkishallinnollisiin tehtäviin sovi. Näin kansalaisiin ja politiikkoihin on haluttu vaikuttaa. Pääsikunta luovutti STTlle ulkoisen viestinnän suunnitelmansa vuoden 2015 ensimmäiselle ja jälkimmäiselle puoliskolle. Pääsikunnan kolmisen vuotta vanhoissa suunnitelmissa määritellään, minkälainen kuva kansalaisille ja päättäjille luoda mistäkin asiasta. Ensimmäisessä suunnitelmassa puolustusvoimien pääviestissä määritellään siten, että materiaalia tarvitaan tai kyky, puolustuskyky romahtaa vuodesta 2020 alkaen. Viestinnän tavoitteeksi määritellään muun muassa maan puolustus ja taistelutahdon ylläpitäminen ja puolustuskyvyn uskottavuus. Tämän vuoden pääviestiksi on määritelty, että sotilaallisen suorituskyvyn ylläpito edellyttää riittäviä resursseja. Silloin kun mä olin Santahaminassa, niin sitä voi vaan miettiä paljon sielläkin. Pelkästään yksi ruokailu maksaa niille kaikille, ketä siellä on sama aikaa päällä. Voi voi mitä iriootteja. Mutta armeija oli mun mielestä ainakin perseestä. <coughs> Viisi lopattua mielikuvaa. Vaikka se oli, oli se armeijassa ihan siistiikin, mutta ase lampuminen oli järkyttävän siistiä. Ja granatin heittäminen, voi, voi voi voi. Viisi lopattua mielikuvaa uudistuksessa keskustellaan positiivisessa sävyssä ja kansalaisten perusturvallisuus lisääntyi. Puolustusvoimauudistus on vuosina 2012-2015 tehty hanke, jossa sodan ja kokonaisvahvuutta pienennettiin, satoja irtisanottuja ja joukko-osastoja lakkautettiin. Uudistuksella saavutettiin puolustusvoimen mukaan noin 123 miljoonaa euron vuotuiset säästöt. Kansalaiset luottavat puolustusvoimin osaamiseen ja kokevat maanpuolustuksen niin tärkeänä, että he eivät kyseenalaista vaikeassa taloustilanteessa puolustukseen tehtäviä lisäsatsauksia. Kansalaiset ja puolet ymmärtävät, että puolustuskyky romahtaa ilman lisä, lisämäärärahoja investoinneille. Poliitikot ymmärtävät lisärahoituksen tarpeen. Kansalaiset ja poliitikot eivät kiinnitä muuta lisärahoituskeskustelua tuleviin hävittäjä- taisteluhankintoihin. Ne on puolustusvoimien mukaan nähtävä erillisinä hankkeina. Myös vuotta myöhemmin voimaan tulessa ohjeistuksessa ollaan samoilla linjoilla. Viestinnäiden pyritään vaikuttamaan vastaanottajan tietoihin, mielipiteisiin ja asenteisiin sekä käyttäytymiseen puolustusvoimien tarpeiden mukaisesti. Tietota puolustaan puolestaan alkuvuonna 2016 voimaan tullessa yleisohjeissa. En mä tiedä, toi on kyllä ehkä vähän liian vahvasti kyllä toi otsikko tässä videossa. Mutta toi on jotain yle, tai idioottimaisuuksia taas. <tuhu> no onneksi mä en ole ainakin samaa mieltä. Miksi Olli Mäenpäivä jälleen lausunnon antaa, vaikka hänen poliittinen taustansa tiedetään? Millä viranomaisella ei ole velvollisuutta paljastaa vielä sitä suunnitelmaansa. Mun mielestä toi kuulostaa vähän hassulta, että niiden pitäisi kertoa kaikki mitä ne on niin kuin, tekemässä siellä. Miten ne on niin kuin, suunnittelemassa niin ensi vuodelle ja eteenpäin, niin kuin en mä tiedä. Kertokaa mielipiteet, mun mielestä toi on aika hassulta.